Moikka! Nyt täällä Toskavasu on ihan unten mailla vielä. Toska on nukutettu ja saanut korvamerkit. Tuolla. Ihan on unten mailla, että kuorsaus vaan käy. Sitten kun eläinlääkäri katsoi, että onko täällä muita lisävetimiä, niin lisävetimiä ei ole. Nyt ei tarvinnut tehdä mitään, mutta sitten missä me nyt saatais? Se napa täältä tuu. Se on niin nyt tuolla alla, mutta napa on pikkasen tollanen vähän niinku sellainen kova, että onko se nyt, mitäs mä nyt sanoisin, puolet pingispallosta sen kokonen pallukka siellä, niin antibioottikuurilla nyt sitten 5 päivää varmuuden vuoksi, että jos siellä on jotain tulehdusta, että siellä saisi olla niin kuin korkeintaan tuollain pikkurillinpään kokoinen se kova, mutta se on vähän liian iso. Ei se millään lailla kipeä ole ollut Toska, ettei siinä. Ei se ole sitä vaivannut, mutta varmuuden vuoksi nyt sitten hoidetaan tämä, että ei tukka. Ne on aina pahoja ne napatulehdukset, että siinä voi lähteä henkikin, jollei niitä hoida. Niin, jo pikkuhiljaa kun alkaa Toskaa eräilemään, no ei kyllä taida vielä. Se on sitten sumut toi, jos joku ihmettelee, mitä toi valkoinen on, niin se on sellaista lääkettä sumutettu siihen, että suojaisi sitten tota polttokohtaa. Näin. Ei ole kyllä mitään tullut, ei kaikki eläinlääkärit laita mitään, mutta tota, tämä mikä meidän vakkari käy, niin se laittaa aina. Mutta ei niistä ole onneksi tullut mitään, vaikka ei ole laittanut. Onko meidän nyt pari kertaa tainnut käydä silleen, että on vähän alkanut mätää sieltä pukkaamaan, mutta ei ketään ei ole tarvinnut sitten niin kuin antibioottikuurille laittaa, että ne on kyllä parantunut. Täällä Toska on nyt ihan Tillin tallin. Ja siellä on Tassu. Tassu ei ole Tillin tallin, vaikka Tassukin sai piikin. Tassukka. Tallukka, niin. Tallukka sai nyt sitten sen toisen rokotuspiikin, että kuukausi sitten se on saanut sen ekan, niin nyt tuli sitten se toinen kissarutto, kissaflunssa ja sitten rabies. Se on sellainen kolmoisrokote nyt tässä, tämä toinen. Niin, tule kattoo Vasua, niin. Sä voit tulla Vasua kattoo, kun Vasu on unten mailla, niin. Niin, siellä on Toska, niin. Talisman kuikuilee siellä. No niin. Voi että. Tässä on tää Tassun rokotuskortti ja sinnehän nyt sitten on merkattu, että on hoidettu. Niin. Vuoden päästä sitten saadaan uudestaan Tassulle rokotusta. Että Tassu on niin hassu kissa kuin vaan voi olla. Se on ihan mahdoton kiipeilijä. Tassu kissa on sellainen kiipeilijä, että sitä ei hirvitä. Kun se on heinien perä. Tassu, heinä. Noin kuulkaa, kiipee keposesti ja on niin hyvä tasapaino, että
Ei oo yhtään tee heikkoa tollasella laudan paksusella vaan mennä. Noni, nyt tonne voi tuputa. No sitten se on sellainen, että se vetää ihan, se on ihan mahdoton. Jos muistatte sen, kun ne terrierit siinä sidostesukkamainoksessa kiskoo, niin tallukka on samanlainen. Tassu olisi ihan omiaan sellaiseen mainoksiin. Niin. Tassusta olisi vaikka mihin. Otaksä ton kolan? Tämä kauha keitti. Pidäs tuot kameraa. Sitten, katsotaanpa saako se sen tassukkaan tulla. Siitä. Kyllä sä pääset. Tule vaan tässä, tule. Tule. Tule vaan. No toi harja viimeksi, onko se parempi siitä, se ainakin päästä. Kyllä sä siitä pääset. Tule vaan. Kyllä se nyt hirviä siitä. Voi että kun se luisti nyt vähän. Niin se. Nyt ei arvo. Kiinnostais niin valtavasti. No nyt. Nyt se ei tuu tätä pitkin. Mutta mulla on kyllä video siitä, kun se menee. Se oli toi harja, mikä meillä oli tota. Oppas, niin saadaan porttikin. Moi. Joo, mulla on video kyllä, kun tässä on tässä taiteili. Siinä menee ihan keposeen. Hienosti. Ja sit se osaa kääntyä siellä noin. Mutta tämmöstä kuulkaa. Toska jää tänne nyt sitten vielä vetää sikeitä. Ja Tassu on meidän mukana täällä navetalla silloin, kun me tehdään navettahommat. Tassu on opetellut näihin navettaympyröihin. Kyllä se nyt aika hyvin on oppinut, ettei mennä sinne lehmän jalkaan. Tässä nyt sitten tälleen pienesti kuulumisia täältä navetalta, että Toskasta ja Tassusta. Näihin kuviin tällä kertaa. Moikka! Kiinni toisella kädellä siitä, muuten se kellahtaa. Et sitten sinne laidalle.
Kyllä se tässä on taito.